Mikä se oli? Vittu sä sekoot. No hei. Ei jumalaut, vittu on pimeä. Taskulampu, pimeä nurkka. Miks sä, millä sä... Apua, mä voin liikkua. Mä voin tehdä mitä? Loading screen! Hetkone. Oliks toi niinku toi first area? Oot sä vittu tosissas? Pam, pam, pam. Paradadadadam. En mä tiedä. You must be fucking kidding me. Mones jakso tää on? En mä tiedä. Tää on aika mones jakso. Se on about noin tunti. Olisiko tää neljäs? Sitten olisi vielä kaksi. Tää on varmaan se biisin väli suurin piirtein. Mut hei, we's going in a mouth. So. Off. Tää on se asia, mitä mä vihaan kauhupeleissä yli kaiken. Koska musta on mustaa. Ja sit sulla on vittu taskulamppu. Kaikki muu on pimeetä. Paitsi se, mihin sä osoitat juurikin sillä sekunnilla. Mä en tykkää tästä yhtään. Hello? Hello? Mä en tykkää tästä yhtään, kun sulla on vittu senssi on maailman vittu korkein. Ja sä vittu heilut kuin vittu heinämies. Sori. Tulla sä saatana. Close the gates, hienoa. No niin, hyvä, hyvä homma. Eks me nyt voidaan lähteä niinku kotiin? Oh, Kimi Hagiman. Voi vittu. Hei, mikä se tuo? On toi jätkä. Oot sä varma? No silloin tollen top hätti. Mä olin ihan varma, että tässä oli joku... Oli. Hyvä vitun luoja. Mitä se on? It's just a wolf. Who was that? Who was what? Who was what? Jäädä. Missä kuka? Ketä? Oikees toi... Rapisee. Toi on tosi rasittavaa, kun sulla on vitun korkea senssi. I know. Mä teen sitä tahalla. Niin. No, sinne meni ainakin joku. Se oli se poika. Shit happens. Holy shit! Hyi vittu! Tässä käännät sen vittuun siitä. Mitä jos sä et tee tollasta? Kato peili. Vittu! Tää on vittu... Look at my eyes. What's fucking wrong with my eyes? Ei jumala. Tää on mirror hall. Ei! Saatana! Hyi vittu! Nyt mä purin kieleeni. Purran kieleen murusat. Ei vittu. Mä olin onneksi hiljaa, niin mä en joo. Puhu kieleen tällä kertaa. Mm. Kiva. Mm. Vittu tää on kyllä. Hello, Mr. Joo, tää oli tosi hyvä idea. Pelataan tällaista typerää peliä. Ei vittu, älä nyt kato sinne, saatana. Peili. Vittu sä olet kyllä yksi saatanan urpa. What? Se hävis. Excuse me? Se hävis. Joo, me mennään katsoa sitä vitu peiliä. Katsotaan koska tätä peiliä. Eikä vittu katsota mitään peilejä. Koita nyt vittu mennä eteenpäin. Se varmaan, että noita peilejä kannattaa katsoa. Olen. Jos se on se juju kato. Ei se ole se juju. Mä en vittu siedä tätä. That's a werewolf. Show yourself. Niin. Näyttäydy. Ole kiltti. Itse asiassa sä älä näyttäydy. Mä en halua nähdä. Miksi sä et voi pelata tätä niinku normaali ihminen ja mennä vaan niinku eteenpäin? Behind you. What? Miksi mä oon normi ihminen? Niin. Normaali ihminen menee vaan eteenpäin eikä vittu kato jokasta saatana. Sitten on Niko, kun käy kaikki nurkat läpi. Niin. Well, ja hello Mr. Squirrel. Toi oli niin nähtävissä. Toi oli niin nähtävissä. Oli. Kato peili. Vittu, taas sä kattelet. Mä oikeesti vittu lähden kohta. Sä saat vetää tän vitu pelin loppuun. Se on vaan peili. Ei kun vittu, tää on rasittavaa kattoa. Tää on ihan vitu super rasittavaa, kun vitu kamera heiluu edestakaisin ympäri ja ympäri. Sit sä kattelet jokaista vitun peiliä. Mä sanoin, että pistä. Mä sanoin alussa, että pistä pienemmän. Ei kun sä sanoit, että laita kohilleen. Siellä on kato. No niin. Tää on tuttu kaveri. Helppo homma. Missä se vaan on? Se on se kysymys. Kukaan normaali pelaaja ei vittu alkaa katsoa, että missä se on, vaan ne olisivat, että ai se on tossa, mä lähden jatkan matkaa. Come on, man. Mä en vittu enää yhtäkään kauhupeliä pelaa sunkaan. Miksi? Tämähän on niinku se pointti just siinä, että eikä ole. Se on oikeasti vähän sille eikä jännä. Eikä vittu ole. Kauhupeli on tarkoitus olla pelottava ja jännä ja spooky ja kaikki. Se on ihan tarpeeksi spooky. Antaa niiden vitun pelintekijöiden tehdä siitä spooki, eikä se, että kolutaan jokainen vitun nurkka, jos sieltä vaikka nyt löytyisi jotain. Niin, no, joo. Miksi mä voin huutaa enää? En mä tiedä. Tää ei oo, voi vittu.
Voi pyhä vittu. No nyt sä voit huutaa. Okei, toi ei enää kuulostanut niinku huutamiselta. Nyt alkaa niinku mutsilkin olla jo paskat housus. Tää on päässyt Miikan levelille. Nyt vasta. Nyt vasta. Ei siis... Mun paska... Mä tykkään siitä, että mä oon paskat housus siitä, että niinku mennään eteenpäin ja annetaan noiden pelintekijöiden tehdä ne vitu säikyt ja vastaavat. Mut se, että niinku... Jokaisen nurkkaan. Se vaan pitkittää ei sitä. Ei me nyt joka nurkassa olla edes käyty. Ollaanhan vittu. Jokainen satanan peili niitä käydään läpi. Ei me nyt olla käyty. Mä oon lopettanut jo, kato. Noniin. Kato. What the fuck? En voi hyvin. Ai sun olisi pitänyt säikyttää. Failed, mister. Tätä mä tarkoitan. Kukaan ei vittu menisi katsomaan sinne. Miksei? Mitä, miksei? Kato, mä jätin ton peilinkin kattomat tossa vasemmalla. Niin. Ihan sun vuoksi. Niinpä. No nyt on kiva. Kato, hei. Hello, Mr. Creepyman. Ai, kato. Mihin sä meet? Hei, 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 hei! Mitä sä duunaat? Sä lähdet oveen kiinni. Oliko se äsken tollanen? You dick. Hyvä sitten! Huuvas tää. No kyllähän sä nyt vittu näit, kuka sinne meni. Stop! En mä nähnyt. En mä tiedä, mikä se on. No se on se Ilmashishon. Ilmashishon. Ei se avaudu. Se on jumis, joo. No tää on kiva. Tää on niinku persestä. Se ei avaudu. Se avautuu. Kappas kummaa, se aukes. Vittu tää. Pakko kattoo, tiiätsä, ettei kukaan hyppää niska. Mä en tiedä, toi vi... Disconnect notice. Okei. Okay. En mä tiedä, mulla hajoo pää tohon senssiin kyllä. Pistääks mä pienemmälle sitä? Pistä! Laitetaan pienemmälle. Okei. Okay. Kokeilen nyt kakkosta. Pistetään pienemmälle. No ei tää oikeastaan hirveesti tota... Ei, mitä? The wilting. Susan Anscomb. Solar flare has struck the earth. Hei, Rubikin kuuli. Voiko tätä käännellä? Ei. Miksi? Mä tässä voit tässä valmiiksi. Joo. I love you. Callum. Hei, ollaanko me himassa? Welcome home. We're home. Finally, the rock has come back. Mom and me in car. Mom and me at the dentist. Yes. And then there is the creepy kitchen. Butcher house. Shopping list. Drop off Callum electricity bill, fix faucet. Okay. Potatoes, apples, fish sticks. Fish sticks. You fish like sticks. Fish sticks? Fish sticks? Yes, then you must be a gay fish. Miksi mun pitää tutkia vittu French? En mä tiedä. Tää on jakoa vain. Niin on. Hyvä huomio. Don't make me see mitä? Mä oon siis... You and me both, sister. Niin, mä just sanoin, että sä päässyt Miikan levelille. Mä oon hokenut tota nyt viimeiset 40 minuuttia, ehkä 50. Didin. Mitä? Emergency service. Noni. Voiko sitä unplugga? Ei. Ei, jatka vaan matkaa. Joo, mä jatkan. Yes, master, I will continue my journey. Mhm. Taas. Ihme noutiseen. Tää on niinku sieltä kirous... Näissä. Liian pientä tekstiä, liian paljon. Ei kiinnosta. Not interested. Exit! Yes! Tää kuulostaa hyvältä tilaa. Wahoo! Oh fuck. You lied to me! Fool me once. That sign was a lie. Fool me twice. How could you? Yep. Sign was a lie. Fool me three times. You're officially that guy. Ollaas me oltu täällä aikaisemminkin? Ollaan. Tuleeko PT mieleen? Nyt ei. Vittu tulee! Ei jumalauta! Mikä saatana? Miksi pitää aina? Ei mun pillerit! Voidaanko me vetää ne pillerit naamaan? Mun puolesta se oli hauska se trippi, koska se on läheskään niin pelottava hunger. Okei. Okay. Story of Holom. Mikäs se yksi kirja sitten oli, minkä sä luit? Tämä. The Wilting. Hunger, Wilting ja jotain muut. Missä ottiinko me mukaan sit jotain tässä? Se me ollaan katsottu. Miks me kävellään ympyrää täällä? French puuttuu ja nyt tarisee kahva. Ai kiva. Joo, kato. Ai kato.
Me varmaan missattiin jotain. Ei käy. Me oikeesti varmaan missattiin jotain. Viiniä, ruvetaan dokaamaan. Auki. Ei. Onko siinä jotain huonoksi menneet kanankoipiikin vielä? No, näyttääkö noin sun mielestä kauhean terveeltä? Vai onko se kalaa? Eikä se nyt kala ollut herreistä. En minä tiedä, mitä se oli. No, nyt me kävelemme tästä ja sit sieltä tulee... Joo, ja sit sä meidät kävelee kattelee sitä. Ai, tässä on varjotkin. Mä unohdin ihan kokonaan. Joo, mäkin huomasin nyt, että hei, by the way. Jatka vaan matkaa. Mä yritän olla puramatta hieleen seuraavalla kerralla. Selvä. Tässä katsotaan, mennä tänne. Noin. Ja nyt mä tulaan. Ja taas alakerta. Siis tää on PT. Tää on niinku tää cheap ripoff. Come on, man. Niin. Aika pitkälti. Onks joku muuttunut? Okei. On. Oh, joo. Wait. Now the shit gets creepy. Kiva. Mä en itse asiassa halua tietää enempää. Vittu, mä meinaan koko ajan pure kieleen. Okei, nyt on vähän ne piirustukset muuttanut tota agroa. Kato. It's Le Cap. Hei, tää on tota, kenen slippis tää on? Tää on tän Capsin. Walking Deadis on tää. Kapteeni Amerikka. Eiku se, mikä se on se Walking Deadin tytön nimi? Clementine. Clementine, samanlainen lätsi. Hienoa. Missä se pelle on? Mikä vittun pelle? Ei mikä. Toi pää, miltä puuttuu pää vai? Okei, siitä puuttuu pää. Nyt on vähän kuin tervas juoksis. Päässäks mä nyt tänne? Ei vieläkään. Mä veikkaan, että se... Aha, piirustus on päässyt jääkaappiin. Nyt se ovi siinä vasemmalla on varmaan auki. Ainakin verivonat vie tänne. Tää on eri päin nyt. Outoa. On. Erittäin very, outoa. Very fucking weird. Kato. Tää on somebody trash the place! Jumalauta. Hieno. Hirveellä vaivalla siivottu ja vittu, sit tulee joku mulkku ja vetää kämpää uuteen uskoon. God damn it! En mä tiedä. Kato, ovi auki. Jesse ei tarvi avaa itse. Säästy sekin vaiva. Aiku mukavaa. En mä tiedä, tästä... Haiskattaa, että tässä on tulossa joku kunnon halpa jumpscare kohta. Jasso! What the fuck? Mitä? Joku vähän epäonnistunut ja hirttänyt ne jalasta. Miksi sä oot hirttänyt sen jalasta? Mä en tiedä. Tässä ei ole mitään järkeä. Tässä ei ole mitään. Tuon nallella on joku henkinen ongelma. No se sitä puukotettiin silmään. Puuttuu silmä. Jatka matkaa. Se on tossa. Hienoa. Mä löysin jatka sen. Matkaa. I found the eye! Jatka matkaa. Mä en... Okei, päitä joka puolella. Siistii. Mä en halua tietää What enempää. What the fuck? Onks yks vittu keitetääks yhtä? What? Oh, nice. Oh, nice. Oh, nice. Mikä toi jääkaapis? Töö. Mä sä löyt ove kiinni. Hieno. Mä haluun sitä ove kiinni laittaa. What the fuck? Icepick. Just. Tää on niinku Icepick Murders. Mahtavaa. Voitaanko me... Ai, hei, pitää... täällä on uunis yks. Hieno. Meidän pitää mennä varmaan sinne... Tänne. Tänne oveen. Vittut, ei jumalauta! Ai, fikkari sammu vai? Mä en halua katsoa taakse. Mä en vittu halua katsoa taakse. Avaa se ovi. Kun ei se aukee. No, ei voi mitään, kai se pitää katsoa taakse. Ai, siellä ei ollut mitään, jes. Niin sit piti vielä kerran käydä kurkkaa taakse, et jos siellä olisi jotain. Totta kai. Jumpscare incoming. Ei näköjään. Hei, please, avaa nyt se ovi. Okei. Okay. Joudutaks me vielä kiinni? Toi oli just semmonen, mä en... What the fuck, man? En tiedä, jatka matkaa. Fucking sick. Joo, todellakin jatka. Nyt takaa niinku meitsillekin oikein, että creepy factory olee niinku sen verran korkea jo, et... Ei jumala. Holy shit. Ja taas alakerta. Miksi mä voin juosta? Kuinka vitun monta kertaa me ollaan menty tänne alas? Aika monta. Haluut sä nyt oikeesti tarkastaa ne kaikki ovet vielä? Okei, nuketto pois. Mä en tiedä, että onko se hyvä juttu. No tota, en mä oikein tiedä. Okei! Okei, mä oisin ottanut ne nuket ehkä ennemmin. Ketäs nää on? I think noin tota... The employees of the park. Yes! Se palaa.
Se nukke saa muuta palaa. Aika tos se on. Puukotettu se nalle. Joo. Nyt tykyttää taas kapula. Mennä pois vittuun täältä. Joo, kuulostaa hyvät idealt. Aukeeks tää nyt? En mä halua mennä sinne. Me ollaan nyt pyöritty ympyrää. I would like to play a game. Yes, this is a game. Holy shit, fuck. Ei, exit. Jumala. Exit. Aukee. Okay. Älä oo alas. Vittu, saat alas taas. Fuck. Alasti. Alas. Hetti. Ei mitään vitun tivaan, alas. Yes! Yes! We're fucking out of there! Vihdoin ja viimein. Stories are told again and again from the shape we build. Jari in a library. Tää on oikeesti vitun paskinta paskaa. Tää on creepyä. This is bullshit. Okei, nyt mä lopetin. Kato, huomasin, että nyt mä lopetin tää nurkkien tutkimisen. Niin! Se, I'm done! Niin! Vitun mulkku. Oh, read the book. I spit out sparkle. Hetkinen, onko se niinku aivan kuollut? Gramofonit on ihan vitun ärsyttäviä. Hienoa. Mikä vittu se oli? Mä en tiedä, se on joku valo. Hehehe. No kato, tyhjä meistä ja Hannu ei kerttu. Yes. Mitäs siellä takana? Ei mitään. On siellä jotain. Hello. It's a secret passage. It's a secret. Dun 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 dun. It's a secret. Di-di-di-di. Ja. Yes, yeah. Progress. Holy shit. Mom is tripping balls. You're tripping. Yeah. Oh shit. Mitä vittua täällä tapahtuu? Oh fuck. Mitä? Jump scare incoming. 3, 2, 1. Huh! Siinä. Hello. I would like to play a game. Mitä vittua? What the fuck is going on? Cthulhu! Niin joo. Cthulhu. Mitä vittua? Hei, nyt! What the fuck, man? Hetkone. Take my stronger vittu arm! Vittu on muuten seksikäs mies. Tai mikä ikinä onkaan. Mitä vittua tässä tapahtuu? What the fuck? Mitä? Otit sä sen mukaan muuta? Minkä? En. Topiike. What the fuck? Et sen vittu oikeesti sitä puukottanut? Näköjään puukotti. Sen takia me juostiin sen perässä tunnin verran, että me vittu voitiin vaan puukottaa sitä. Tää vittua? Täh? Nyt on niinku... What the fuck? Ja nyt... Game over! Lopputekstit. Niin vittu siinä vaiheessa on sellainen, että jes! Mitä vittua? Halo? Halo? Tapa, sammuks meille? Ei? Hey, Lorraine. Vittu, tappoks se omas kidin sen vittu? Näköjään. Ai nyt se on niinku poliisilaitoksen, mä menen hyvän kadotin mun muksun. Mikä vittu toi... Kärpänen on. Helvetti hyvä kysymys. Kuka vittu tää jatkaa? Toi se sama mikä oli se puiston respas. Okei. Think about the last place you saw your son. Well, I stabbed my son in the chest. The fuck? In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Siis mitä helvettiä? Sitä ei koskaan löydetty vai? En mä tiedä. The fuck? That was some creepy ass shit. Okei, okay, mä en oikein niinku hiffannu. Mulla meni aika hyvin ohi toi. Siis... Se niinku etti poikaansa, löysi sen. Puukotti rintaansa ja sitten sit sitä poikaa koskaan löydettiin. Todennäköisesti niistä teksteistä oli, niin teksteissä olisi lukenut jotain, mut... Welp! No, mutta joo. Oli aikamoinen. Mut hei, ei niin paha, mitä mä oletin. Haist vittu. Mut eiköhän joku kommenteissa, joka on saanut decipherettua tonne koko paketin,
pystyy kertoa, että mikä helvetti tossa, mikä ton lopun idea niinku oli. Joo, me skipattiin aika paljon sitä Lorea tos. Lorea. Tarinaa. Aika paljon. Joo. Aika pitkälti kaiken. Kaiken. Niin. Tai no siis me ei luettu, mutta siis jos te pysäytätte niihin juttuihin, niin te näette ne. Niin, kyllä. Kaiken. Juuri näin. Vähän liian pitkää luettavaa tälleen niinku näin. Tämmöset. Tuo oli ihan hauska peli. Ei ollut. Tää ei ollut hauska peli. Mä en nauttinut tästä kokemuksesta. Oli. Ihan kiva. Tosi jees. Ei ollut. Mä en nauttinut tästä kokemuksesta. Mä en voi hyvin. Ei, mä joudun pelata vielä uudestaan. Koska chiivut. No, kuulostaa henkilökohtaiselta ongelmalta. Hyvä. Ei mitään. Tää oli, se oli The Park. Kiitos, kun katsoitte loppuun asti. Ja ensi kerran rappelimurusessa. Touché.